Metro FM. Stadin paras aamuherätys. Sainio ja Perälä. Arkisin 6-10. Oh yeah! Tosiaan, Metro FM aamushow vieraana näyttelijäohjaaja Lauri Nurksee. Okay. Se kuulostaa niin hienoa. Se huvittaa joka kerta. Voitko ottaa tämän niin jatkossa nyt, kun sä kuitenkin joudut promoomaan? Todellakin. Mutta se on siis Nurkse on omituinen sukunimi. Siinä on niin monta konsonanttia, että siitä tulee kyllä erinäisiä nurskeja, nurmes ja nurkes väännöksiä kyllä saa postilaatikosta. Mutta miten hei muuten, miten tuo ulkomailla? Miten ne ottaa esimerkiksi? Tuossa puhuttiinkin, sä olit käymässä vähän tuolla rapakon takana. Miten ne siellä ääntää sun? No mä... Lauri on ehkä vähän vaikea, niin mä mieluummin käytän Larrya, mutta sitten Nurkse on siis nurse, joka on sitten taas hoitaja, että niin kuin vähän pieniä ongelmia, mutta tulee. Larry the nurse. Larry the nurse. The serious director. Hei, itse asiassa on pakko tuohon ohjausomaan sen verran ottaakin. Tuossa puhuttiinkin, että toi Veijarit-elokuva tosiaan sulle tulee, niin puhuttiin, kun olet ohjannut sen, että se olisi vähän sama niin kuin artistille, kun tulee levy, että se on niin kuin lapsi. Niin miten niin kuin mua kiinnostaa toi leikkaushomma? Leikkaat sä sen ihan itse ohjaan ominaisuudessa vai onko sulle jotain muita vielä kolmansia osapuolia? Siinä on ihan leikkaaja, joka leikkaa, mutta ohjaaja on siinä toki niin vahvasti läsnä siinä. Mulla on semmoinen niin kuin tekotapa, että tavallaan kuvausvaiheessa kerätään sitä materiaalia ja se elokuva oikeasti valmistuu vasta siellä leikkauspöydässä. Joo. Joten me kundien kanssa kuvattiin erilaisia versioita otoksista ja näin poispäin. Ja sitten editissä katsotaan, että mikä tavallaan, mikä istuu siihen elokuva parhaiten. Aivan. Miten semmoinen, minkä mä yleensä kysyn, myöskin hyvä kysyä nyt sulta, kun sulla on totta kai toi näyttelijätausta siinä tavallaan, niin jo puhutaan työpaikasta yleensä, niin hyvä pomo on yleensä semmoinen, joka on itse tehnyt aikoinaan sitä alaistensa hommaa. Niin miten tavallaan sulla nyt toi ohjaushomma, sä tiedät, miten näyttelijä kokee sen, niin koet sä, että siitä on sulle semmoinen hyvä etulyöntiasema? On. Ohjaaminen on sillä tavalla niin kuin omituinen ammatti, että ohjaaja ei tarvitse toista ohjaajaa koskaan sinne niin kuin kuvauspaikalle pyörimään. Eli ohjaaja pääsee tosi harvoin seuraamaan toisen ohjaajan työskentelyä ja sitä kautta poimimaan niitä hyviä asioita. Että kun mä oon päässyt näyttelemään, niin on pystynyt siinä myöskin sitten niin kuin kehittämään itseään ohjaajana, katsomaan, että millä tavalla toiset ohjaajat toimii kuvauspaikalla, minkälaisia ohjeita ne antaa, mitkä on hyviä ohjeita, mitkä on huonoja ohjeita. Että kyllä mä tavallaan pidän ehkä mun vahvuutena sellaista niin kuin näyttelijän ohjaamista. Mutta tuossa niin kuin duunissa niin tietysti yli puolet siitä duunista on sitä, että valkkaat oikeat ihmiset oikeisiin duuneihin. Että sitten suuri osa sun duunista on siinä vaiheessa tehty, koska tietää, että se on luotettavia hyviä tyyppejä. Että niin tosiaan toi casting-homma on myös mielenkiintoinen nopea siitä, että onko se, että sä oot itse ihan tasan 100 jokaisen valinnan kohdalla vai onko sulla erikseen joku kästäjä sitten vielä? Kyllä mä itse tykkään, haluan kastata noita, tai toki on sitten myöskin paljon siinä ihmisiä jeesaamassa, että mutta tässä on ollut sillä tavalla poikkeuksellinen elokuva, että Mikko ja Antti on ollut meillä ihan siitä ensimmäisestä ideapalaverista saakka mukana. Silloin 5,5 vuotta sitten, kun ruvettiin miettimään, että minkälaista elokuvaa me haluttaisiin tehdä. Niin kundit oli siinä. Tämä on itse asiassa niin kuin, aina tämä on ollut elokuva ystävyydestä, mutta tämä on periaatteessa kokenut niin kuin, tämä on nyt kolmas elokuvaversio, mikä nyt sitten nähdään Kankaalla, että tämä on kehittynyt tässä vuosien aikana. Ja olisiko meillä ollut peräti 30 niin kuin käsikirjoitusversiota. Oho, siinä on. Näin se kehittyy. Okei, niin. Olisiko meilläkin Kimmo noin paljon käsikirjoittaa? Voisi tulla hyvä showkin joskus. Voisiko joku joskus käsikirjoittaa? Niin. Nythän meillä on täällä ohjaaja, no, joka alkaa on sitten ohjaamaan meitä tästä päivästä lähtien. En ensin ohjaa meidän tulos täältä studiosta. Se on se ensimmäinen. No, mulla on itse asiassa kundit teidän verokortit tässä näin, että jos me aloitetaan tästä näin, olkaa hyvä siitä. Niin... Tähän menee tosi näppärästi. Hei, kerropa semmonen homma, että kun nyt sulla on kaksi leffaa tullut, niin onko joku semmonen elokuvatyyli, mitä sä haluaisit kokeilla? Joku jännäri. Jännäri on sellainen, niin. että mä oon tehnyt niin kuin draamaa ja komediaa ja draamakomediaa, niin varmaan seuraavaksi. Mulla on tulossa helmikuussa semmoinen kuin Tappajanäköinen mies Maikkarilta, missä pääsi vähän tämmöisen niin kuin ihmissuuden jännärin kimppuun ja tykkäsi tosi paljon siitä lajityypistä, että semmoinen voisi olla. Okei. Puhutaan siitäkin kohta lisää. Metro FM:n aamussa pitäisi kohta ottaa slangimestari Jussi Jones tänne. Kyllä, hänet otetaan ja sen jälkeen sitten... Onko hän kunnossa? Eilen oli slangiuutisten 4-vuotisbileet. Niin, saa nähdä, onko hän Sture 21 selvinnyt ehin nahoin takaisin. Mutta se nähdään ja sen jälkeen tosiaan Lauri, oliko se nyt Nurksee? Kysymysmerkillä. Joo, kysymysmerkillä. Jatketaan. Metro FM. Stadin paras aamuherätys. Sainio ja Perälä. Arkisin 6-10. Oh yeah!